Ja hei, nyt me keskustellaan tyylistä, rohkeudesta ja muodista. Laura, mikä on sinun tyylisi salaisuus? Kiire, käytännöllisyys ja sattumavaraisuus. Mutta mä rakastan värejä. Että kyllä mä tartun väreihin. Rakastatko sinä värejä? Mä oon tyttäreni kautta oppinut vähän rakastaa värejä, pikkuhiljaa. Mut mun, jos vaatetyylistä puhutaan, niin se salaisuus on se, että kun on aina samanlaiset vaatteet päällä, niin on kerran 10 vuodessa muodissa. Hei, tässä tuli todella hyvä vinkki. Mikä on sinun tyylivinkkisi kiireisille naisille? Kannattaa ostaa sellaisia niin kuin yhteensopivia ja mahdollisimman värikkäitä mekkoja, joita voi yhdistellä esimerkiksi farkkuihin tai sukkahousuihin. Mä tykkään käyttää mekkoja ja housuja yhtä aikaa. Ja sehän on muuten kätevää, jos se on löysä mekko, jos vähän lihoo, jos sattuu näin käymään, niin näin on. Se ei näy. Ei niin. Mulla on just semmonen tänään. No, hyvä. Mikä on sun asennoituminen näihin mekkoihin? No mä just mietin, että kun mulla on housut valmiiksi, niin saisinkohan mä jostain mekon lainaa. Mä voisin kokeilla. Mä oon joskus vaimoni mekkoa kokeillut monta vuotta sitten. Ei se enää mahdu mun päälle. Nyt tuli uutisia. Näin jo iltapäivälehden lööpin. Kyllähän kaikki tolleen tekee. Kai. Kyllä. Okei, mitä vielä miten rohkaistaan muita pysymään omalla tiellä, eikä seuraamaan mitään ulkoa annettuja kaavoja? No mulla on 2 tytärtä kanssa ja mä yritän aina kannustaa niitä semmoiseen niin kuin rohkeeseen ja itsenäisiin valintoihin. Ja mä aina kehun, että vaikka mun mielestä ne olisi aivan käsittämättömän oudot yhdistelmät, mä aina kuitenkin sanon, että se on ihan hyvä, sä saat itse päättää. Eli saako mennä yöpuvussa päiväkotiin? No mä ainakin menen viemään niitä sinne yöpuvussa, että hyvä, että toinen meistä on edes päivävaatteissa. Mites mieltä sä olet yöpuvuista? No mä en oikeastaan ole niistä mitään mieltä, kun mä nukun nahkanen yöpuku päällä. Selvä. Niin, mulla on nahkaa oleva yöpuku. Se päällä mä vietän yö. Hei, kiitos teille ja tästä analyysinä se, että kannattaa olla oma itsensä. Eikö niin?